Keneltä saat apua? Vaalivirkailijat neuvovat sinua äänestyspaikalla ennakkoäänestyksessä ja vaalipäivänä. Äänestyspaikalla on myös vaaliavustaja. Voit pyytää hänet avuksi äänestyskoppiin, jos et itse pysty täyttämään äänestyslippua. Vaaliavustajana voi toimia myös henkilö, jonka olet itse valinnut. Esimerkiksi omainen tai läheinen. Vaaliavustaja ei saa kuitenkaan olla ehdokas tai ehdokkaan läheinen. Vaaliavustaja ei saa kertoa kenellekään, ketä äänestit. Vaalisalaisuus. Jokainen päättää itse, haluaako äänestää ja ketä äänestää. Vaalisalaisuus tarkoittaa sitä, että sinun ei tarvitse kertoa kenellekään, ketä äänestit. Kuka saa äänestää? Sinä voit äänestää Suomen europarlamenttivaaleissa, jos olet Suomen kansalainen tai jos olet jonkin muun EU-maan kansalainen ja olet ilmoittautunut äänioikeusrekisteriin Suomessa 7.3.2019 mennessä. Saat äänestää vaaleissa joko ennakkoon tai vaalipäivänä, jos täytät 18 vuotta viimeistään vaalipäivänä 26. toukokuuta 2019 voit äänestää vain yhden EU-maan europarlamenttivaaleissa